Moikka taas Visuopistosta, Koltsi tässä. Tiedättekö te, mikä on ihan parasta mun työssä? Se on se, että mun kaikki asiakkaat on erilaisia. Ja mä oon tälläkin viikolla tehnyt geofysiikkaan liittyviä juttuja, lasten piirustamiseen liittyviä juttuja ja vammaisten oikeuksiin ja hyvän informaation levitykseen liittyvää asiaa. Ja kaikista saadaan sellaiset nettisivut, että ne sopii just siihen ja ne ihmiset saa sen ensivaikutelman, joka on just sellainen kuin siinä bisneksessä tai asiassa pitää olla. Mutta tämä on niin rikasta ja upeata työtä. Mä rakastan tehdä tätä. Ja toivottavasti se näkyy myös lopputuloksessa. Moikka taas!